Kattokaa, mitä tapahtuu näille uusille talvikengille, kun käy kerran tuolla ulkona kävelemässä. Nää on heti suolassa noi nauhat. Tämä siitä saa, kun kaupunki päättää niin kuin ylisuolata nämä kadut, jotta varmasti kukaan ei liukastu ja kaikilla on hyvä mieli talvella. Mutta nämä suolamäärät onkin sitten täysin järkyttävät. Nimittäin Ottavan kaupunki käyttää 1,5 kertaa enemmän tiesuolaa vuosittain kuin mitä käytetään koko Suomessa. Ja se määrä on 185 000 tonnia, eli 185 miljoonaa kiloa tiesuolaa vuosittain, pelkästään Ottavassa. Tervetuloa taas kanavalle. Täällä on keskitalven merkki se, että Ottavan kaupunki käväsee tästä hakemassa noi lumikinokset pois. Se on aina niin kuin puolessa välissä talvea, eli tässä nyt lähtee sitten joulu- ja tammikuun kinokset pois, ja sitten tässä on seuraavalle 2 kuukaudelle taas uutta tilaa. Ja kun se uusi tila sitten täyttyy näillä tulevilla lopputalven lumilla, jos niitä vielä tulee, niin se sitten keväällä sulaa pois. Semmoisen muutoksen mä huomasin, että yleensä on niin kuin putsattu niin, että ensin tulee se lumilinko ja se vetää nuo kinokset rouhii pois ja ne kaikki lumi heitetään sitten perässä tuleviin kuorma-autoihin, että siellä tulee helposti 20 kuorma-autoa perässä ja aina kun se täyttyy, niin sitten se ohittaa sen lumilinko-traktoriyhdistelmän ja seuraava kuorma-auto tulee tilalle. Mutta tällä kertaa oli vain muutama kuorma-auto ja ei ne niin kuin ainakaan tässä meidän edessä nyt niihin kuorma-autoihin laittanut yhtään mitään. Vaan sen sijaan tässä meidän edessä niin kuin heitti lingolla suoraan tuonne niin kuin kaupungin puolelle, tuonne metsikon puolelle. Että en tiedä, että onko se johtuuko siitä, että nyt on selkeästi vähälumisempi talvi, vai onko se siitä, että nämä lumenkaatopaikat, niin ne on niin kuin, ainakin se edellinen lumenkaatopaikka, niin siinä on nyt rakennettu taloja tilalle, että ei ole enää tavallaan vapaana se paikka. Mutta luulisi nyt ainakin jotakin hyötyä olevan ihan taloudellisestikin kaupungille, että ei ole semmoista ihan järkyttävää kuorma-autokolonnaa siellä perässä, vaan pari kuorma-autoa, jotka sitten, tai ihan niin kuin semmoisista paikoista, missä on niin kuin pakko, että ei ole semmoista tilaa heittää sitä lunta. Tuosta säästöistä tulikin nyt sitten mieleen, että tämä alue, missä me asutaan, niin tässä on lähellä niin kuin paljon lampia, vetteikköjä ja semmoista vähän suomaastoa. Ja sitten jotkut tällä alueella on nyt sitten valittanut siitä, että kun kaupunki käyttää 14 euroa per talo vuodessa hyttyskarkotukseen, eli ne käyttää semmoisia niin kuin bakteereja, jotka tuhoaa hyttysiä, hyttysten toukkia, ja sitten eivät millään tavalla ole harmillisia muulle eläimistölle. Tämähän on luonnollisesti hirveän hyvä asia, kun se vähentää sitten kesällä hyttysiä tällä alueella. Mutta nyt näiden valittajien vuoksi sitten joudutaan järjestämään täällä niin kuin alueella äänestys. Ja mullekin tuli sitten toi niin kuin ohjeet, että millä tavalla voin äänestää verkossa, että jatkettaisiko nyt sitä 14 euron suurta tuhlaamista vuosittain, vai jätetäänkö nyt sitten väliin ja kärsitään enemmistä hyttysistä. No, toivottavasti ne hyttyset hävii jatkossakin, ja niin kyllä hävisi tästä muuten nämä lumetkin. Kun lumikinokset hävisi, niin tuntuu jotenkin semmoiselta alastomalta, että ihan niin kuin, että mitäs tässä niin kuin jotain puuttuu. Että vaikea nyt tähän niin kuin uuteen näkyyn taas totuttautua. Ja saa nähdä, tuleeko vielä lisää lunta, kuinka paljon. Täällä on ollut nyt suojakelit, että no vanhatkin tuosta vaan koko ajan vajoaa pois. Mutta ehkä sitä vielä tulee. Mä ajattelin, että tehdään semmoinen juttu, että laitetaan tuohon taustalle niin kuin pyörimään toi, kun mä vähän kotona tuossa väännän noista naanleivistä pizzaa. Mutta niin kuin, tänään oli semmoinen juttu, että mä löysin pitkästä aikaa, että mitenkä mä saan noi, verkosta noi valokuvat, jotka mä oon vuosia sitten sinne laittanut. Ja niin kuin, vähän pelkäsin, että ne on varmaan jo pysyvästi hävinnyt, mutta onnistuin saamaan kaikki takaisin ja en ole niitä kuvia nähnyt nyt moneen vuoteen. Siellä on melkein 8000 valokuvaa, kun mä sieltä pelastin tuolta verkkopalvelusta. Niin katsotaan vähän muutama niin kuin vanha valokuva tuosta noin niin kuin päivän piristykseksi. Ja mä oon nyt tässä niin kuin perheen kanssa vähän vääntänyt kättä siitä, että minnekä mentäisiin käymään tulevana kesänä. Ja niin kuin, mua itse haluttaisiin mennä taas takaisin käymään tuolla Vancouverissa. Kun taas sitten niin kun muu perhe näyttää siltä, että ne haluaisi niin kun mennä tuonne Quebec Cityin. Ja me ollaan siellä molemmissa paikoissa kyllä niin kun käyty, että siinä mielessä ei ole mitään uutta.
Mutta niin kun, mä en nyt oikein tiedä sitten, että tämä on niin kun minä vastaan muut, mutta mä nyt yritän jotenkin vielä saada, koska tekisi todella mieli käydä siellä. Ja kyllähän mä ymmärrän, että sinne pitää niin kun lentää monta tuntia, mutta toisaalta kyllä sinne Quebec-Cityin taas vastaavasti pitää ajaa monta tuntia. Mutta tosiaan mä kävin niin kun Vancouverissa viimeksi vuonna 2011 ja se oli itse asiassa just ennen kuin me tänne niin kuin Kanadaan edes muutettiin, että asuttiin silloin vielä Kaliforniassa ja sieltä sitten kävästiin niin kuin tuolla Kanadan länsirannikolla. Ja sehän oli oikein mukava matka. Katsotaan pari kuvaa siitä tässä. Että Kaliforniassahan on niitä jättimäisiä puita, mutta niin on kyllä itse asiassa täällä Kanadassa Vancouverissakin. Ja nämä on kyllä aivan niin kuin järkyttävän isoja, että siinä niin kuin näyttää ihminen joidenkin noiden niin kuin vieressä aivan uskomattoman pieneltä. Tämä puu ei ole kovinkaan iso edes. Ja yksi syy, miksi mä haluaisin taas uudelleen käydä siellä, on se, että minä vanhana Star Wars-fanina tykkään siitä, että ne on rakentanut tuonne korkealle noihin isoihin jättimäisiin puihin semmoisen niin kuin Star Wars Ewok-mallisen kylän. Eli sinne niin kuin, siellä voi kävellä puusta puuhun siltoja pitkin, ja sitten siellä on aina välillä semmoisia levähdyspaikkoja ja jopa semmoisia niin kuin majoja. Se reitti on vieläpä yllättävän pitkä, että se ei ole suinkaan mikään parin puun välinen, vaan ihan niin kuin todella semmoinen niin kuin metsässä kulkeva pitkä reitti. Siellä on sitten myös niitä pystyyn kuivanoita pökkelöitä, ja ne on isoja, että vaikka ehkä kuvasta ei näe, mutta tuosta melkein ajaa niin kuin autolla läpi, että se on itse asiassa ontto ja haljennut tuolta alhaalta, että sinne voi mennä sisään niin kuin johonkin taloon. Ja hauskaa tuossa on se, että jotta tuonne Pullatva-kylään pääsee, niin sitten pitää valita niin kuin kahdesta reitistä, että yksi on helppo ja suoraviivainen ja esteetön, ja toinen sitten vaatii vähän semmoista tetsausta, että tietenkin ensin mennään sitten bussilla sinne, ja sitten joutuu kävelemään sitä pitkää ja heiluvaa riippusiltaa pitkin, ja ihmiset vielä sitä haluaa heiluttaa, ja siinä voi kyllä helposti alkaa vähän kuin pelottamaan, koska se on hyvin korkealla, ja tuntuu, että se silta hajoaa alta milloin vaan. Sitten saa siellä niin kuin kiipeillä pitkin kallioseinämiä, sekin on hyvin korkea. Tämä on parempi olla katsomatta alas. Ja vaikka tämä paikka on käytännössä ihan tässä kaupungin vieressä, niin kyllä siellä ollaan tosi syvällä luonnossa. Että siellä on niin kuin paljon villieläimiä, kulkee vaikkapa näitä pesukarhuja ihan jaloissa. Että siinä vähän tuli mieleen, että no käykö se nyt päälle, vai siis se todella oli aivan sinne jaloissa ja etsiskeli ruokaa. Ja sitten siellä on sitten ihan tämmöisiä harmittomia, pikkusia niin kuin niin kuin etanoita sun muita. Ja toki siellä sitten karhuja, mutta ne on onneksi tämän aidan takana, että ei nyt ihan heti suoraan siinä syliin käy, mutta hyvin läheltä niitäkin pääsee siellä katsomaan. Se on niin kuin alueena mielenkiintoinen, että se on itse asiassa maailman pohjoisin sademetsä, hyvin uniikki paikka siinä mielessä. Jotkut puut on siellä jopa 1000 vuotta vanhoja. Ja karhujahan luonnollisesti kiinnostaa punalohi. Tämän kanavan merkkieläin. Yleisesti ottaen niin kuin tämä ympäröivä luonto Vancouverissa, se on suoraan sanottuna kyllä hyvin niin kuin jylhää ja upean näköistä, että ihan niin kuin sen vuoksi tekisi mieli mennä takaisin sinne kokemaan taas uudelleen nämä samat jutut. Ja totta kai se on niin kuin, kyllä sitten niin kuin kaupunkinakin hirveän mielenkiintoinen ja tosi kiva, ja se on niin kuin puhtaan ja niin kuin modernin näköinen paikka. Jos olisi niin kuin mahdollisuus jonnekin muuttaa täältä, eikä olisi millään tavalla rahasta kiinni, niin kyllä mä tietenkin muuttaisin Vancouveriin. Valitettavasti se on kyllä aivan järkyttävän kallis paikka, että varsinkin noi kiinalaisethan niin kuin ostaneet sieltä kiinteistöjä, ja ne pesee siellä sitten rahaa, mitä ne sieltä Kiinasta ovat niin kuin hankkineet tavalla tai toisella, ja jota eivät halua sinne sitten puolueen haltuun antaa. Niin tosiaan sitten ne on pumpanneet nämä kiinteistöhinnat niin järkyttäviksi, että ei sinne kyllä niin kuin tavallisella ihmisellä on hirveästi jo asiaa, paitsi jos haluaa asua niin kuin kaukana sitten siitä varsinaisesta downtownista. Joo, mutta semmoista Vancouverin viime reissulta. Mä nyt yritän edelleen vääntää perheen mielipidettä vähän otollisempaan suuntaan ja katsotaan mitä käy. Mutta muutoin päätetään tämä video tähän, katsotaan taas uusia valokuvia tai vanhoja valokuvia joskus myöhemmin ja palataan asiaan. Moro moro! We'll be right back.